Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, Friday, Saturday, and Sunday. Okay. Are you ready? Let's count to 10. Let's use our fingers. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Well done. Let's do it again. But this time, let's whisper. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Way to go, you did it. This time, let's do it very loudly. Are you ready? Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yes, we can. This time, let's do it very, very fast. Like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I like cheese and sandwiches. Oh, yes. Oh, yes. I like cheese and sandwiches. Apples and oranges. Milk and cookies, too. Milk and cookies, too. I like cheese and sandwiches, apples and oranges. Hey, let's walk now, walk now, walk now. Hey, let's walk now, walk like this. Let's walk, let's walk, let's walk, walk like this. I have a jacket, I have shoes, I have shoes, I have shoes. Itsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider went up the spout again. Hei kaikille, mun nimi on Pia Puolanne ja hän on Liam. Tervetuloa katsomaan tätä Come With Mein virtuaalitilaisuutta. Tänään meille esitellään tekijöiden toimesta Come With Me 1 ja 2 kirjoja. Ja sitten saadaan pieni maistiainen siihen keväällä ilmestymään Come With Me 3 kirjaan. Ja teillä on siellä kotona mahdollisuus osallistua tähän tilaisuuteen siellä chattiosiossa. Sinne voi esittää kysymyksiä ja kommentteja. Meidän toimituksen väki ja myynnin väki vastaa teille siellä niihin kysymyksiin. Ja sinne loppupuolelle tulee palaute. Linkki, johon toivomme, että vastaatte. Ja siellä samassa palautteessa voi sitten toivoa sen näytelähetyksen sinne koululle, mikäli tästä ykkös- tai kakkoskirjasta haluaa semmoisen sinne tutustuttavakseen saada. Mutta tässä kohtaa pidemmittä puhetta toivotetaan tervetulleeksi tekijät Minni ja Perttu. Come With Me. Heippa. Moi. Kerrotteko te vähän tarkemmin, keitä te olette? Joo. Mun nimi on Minni Heikkinen ja mä opetan englantia ja ranskaa Munkkiniemen alakoulussa Helsingissä. Ja mä oon ollut mukana tekemässä myös VASI-oppimateriaalisarjaa ennen tätä Come With Me-sarjaa. Moi vaan kaikille. Mä oon Läykin Perttu Ikaalisista. Valkean ruusun koululla toimin englannin lehtorina. Kiva. Hei toi Minni, sä oot käyttänyt tätä siellä sun työssä, tätä Come With Me-kirjaa, niin onko oppilailta tullut jotain palautetta tästä? Kyllä, he on todella innoissaan. Jos mä poimisin muutaman asian, mistä he on eniten innoissaan, niin on selkeästi leikit, laulut, sellaiset puuhatehtävät ja sitten tietenkin nämä meidän sarjan ötökät. Hieno juttu. Mä jätän teidät kertomaan teille tästä sarjasta enempi.
Ja Liam jää kuuntelemaan tähän jakkaralle myös. Ja itse poistun tuonne takavasemmalle, niin oikein hauskaa iltaa tänne Come with me parissa. Kiitos. Kiitos. No, se innostus, kun näkee oppilaiden innostuksen, on ehkä se kaikista tärkein asia vieraan kielen opetuksessa jo ensimmäiseltä luokalta lähtien. Ja me ollaan valittu meidän sarjaan nyt positiivinen pedagogiikka erittäin suureen rooliin. Miksi juuri positiivinen pedagogiikka? No, koska opetussuunnitelmassa sanotaan suoraan, että opetus vahvistaa oppilaiden luottamusta omiin kykyihinsä, oppia kieliä ja käyttää niitä rohkeasti. Olisi tärkeää ihan sieltä ekalta luokalta alkaen saada tunne, että hei, mä osaan, mä pystyn ja mä haluan osallistua ja innostun kielten oppimisesta. No, ihan pienten oppilaiden kanssa meidän sarjassa me ollaan päätetty tehdä se meidän ötökkäystävien avulla tämä innostaminen ja positiivinen asenne. Ja meidän hahmoista ensimmäisenä mä esittelisin Liam Leppäkertun. Ja hänellä on nyt yksi näistä positiivisen pedagogiikan vahvuuksista. Ja me ollaan valittu juuri ne vahvuudet, joita tarvitaan kielten opiskelussa. Ja ihan ensimmäisenä Liam on siis rohkea. Hän matkustaa ympäri maailmaa ja haluaa tutustua erilaisiin kulttuureihin. Ja meidän kirjassa hän onkin vastuussa tällaisista kulttuurinurkkauksista, joissa kuullaan eri kulttuureista. Yksi asia, mistä hän kertoo, mistä mun oppilaat oli innoissaan, että kun eri kulttuureissa tervehditään eri tavalla, että esimerkiksi Ranskassa annetaan poskisuukkoja, niin se oli erittäin kummallinen ja uusi asia joillekin oppilaille. No, seuraavana on Annie, meidän aktiivinen muurahainen. Hän tykkää liikkua ja on erittäin liikunnallinen ja leikkisä muurahainen. Meidän kirjassa hän on vastuussa Annien tällaisista leikkinurkkauksista, joita löytyy jokaiselta kirjan aukeamalta. Eli Annie pääsee liikuttamaan siellä oppilaita. Seuraavaksi meillä on Fiona, tulikärpänen. Ja Fiona on erittäin utelias ja hän tutustuu eri kieliin ja arvailee eri kielten sanoja ja etsii niistä yhtäläisyyksiä, että hei, osa kielistä muistuttaakin toisiaan. Fionan kielitietoisuus tehtävistä me puhutaan tänään vielä vähän myöhemmin. Sen lisäksi meillä on Bob, joka on erittäin kiltti ja ystävällinen. Ja Bob on meidän materiaalissa vastuussa kotitehtävistä, jos opettaja niitä haluaa antaa. Sitten meillä on Samar, hämähäkki, joka on erittäin rauhallinen. Hänellä on erittäin hyvä itsesäätelykyky, joka välillä on varsinkin ensimmäisen luokan oppilailla yksi tärkeimmistä taidoista, joita tulisi harjoittaa, eli odotan omaa vuoroani. Samar meidän kirjassa pitää esimerkiksi tällaisen rauhoittumisjoogahetken, jossa harjoitellaan kehon osia, mutta niin, että tällä kertaa ei lauletakaan pääolkapää peppulaulua, joka on tosi tuttu lapsille, vaan rauhoittutaan sellaiseen joogahetkeen ja harjoitellaan sen avulla kehon osia. No, viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, meillä on Max, pieni ötökkä, joka löytyy kaikista kirjan kuvituksista. Max on erittäin kohtelias ja puhuu kohteliaasti. Ja Max on sellainen, että hän joutuu välillä vähän kiipeliin, että hän on aina vähän pulassa. Ja itse asiassa meidän tarina alkaakin siitä, että Max on joutunut pulaan. Mikäs näistä hahmoista on, Perttu, sun lempihahmo? No, tämä Bob on aika ihana kaveri kyllä, mutta kyllä mun on pakko sanoa, että toi Max. Siinä on vähän jotain samaa kuin minussa itsessäkin. Mäkin aina välillä joudun vähän kiipeliin. Ja Max on kyllä ehdottomasti myös mun oppilaiden lempihahmo, kun hän on aina kiipelissä ja sitten häntä saa etsiä sieltä kirjan kaikista tarinakuvista, kun hän on aina johonkin sinne piiloutunut. Kyllä. Ja siitä oikeastaan alkaakin meidän tarinamme. Eli ensimmäisen luokan kirjassa Max on pulassa ja Liam rohkeana pelastaa hänet, jolloin Liam tulee oikein taianomaiseen puutarhaan, jossa kaikki nämä muut ötökät asuu. Ja meidän, ikävä kyllä, kaikki meidän tekijät ei pysty tässä tilaisuudessa olla muuten mukana, mutta he on antaneet heidän oman videotervehdyksensä jokainen. Ja ensimmäisenä oman videotervehdyksen tuo Samantha Harjula. Hän on meidän tekijätiimistä
vastuussa tarinoista ja sadun kirjoittamisesta. Hän on kotoisin New Mexicosta, USA:sta, ja hän työskentelee Oulun kansainvälisessä koulussa. Ja hän on tehnyt myös Let's Go-oppimateriaalisarjaa. Ja seuraavalla tervehdyksellä Samantha kertoo, mistä tämä maaginen tarina sai alkunsa. Hello and welcome to the Come With Me Garden. My name is Samantha Harjula and I'm one of the writers of the Come With Me book series. When we first started coming up with the concept of this story for the book, we wanted something that engaged the children and was exciting for them. I told them about a story I had developed with my daughter for a bedtime story. And from there, we developed our own story on the side. I wonder if Liam is here today and he can come and say hello. Hello, Liam. How are you? Good. Do you want me to tell them the story? Once upon a time, in a magical garden, lived a group of friends. Bob the bumblebee, Fiona the firefly, Annie the ant, Samar the spider, and Max, a funny and polite bug. One day, a brave and adventurous ladybug named Liam flew over their little garden. Max was in a sticky situation, and Liam brought him safely home to his friends. Liam decided to stay and live with the other bugs. The garden was so interesting and full of adventure. During their adventure, they discovered the house at the edge of the garden. Inside the house, they find a whole new world. They explore the house and enjoy different activities. They often have wondered who lives in the house beside the garden. Besides, of course, Shadow the dog. When they meet the girl who lives in the house, they realize she understands them and they become unexpected friends. More adventures are coming. Bye. Kiitos Samantha. Come With Me-sarjan keskiössä on tämä meidän ihanan värikäs ja kutsuva oppilaan kirja. Mutta alusta saakka oli selvää, että me halutaan tehdä materiaalista myös laajempi kuin pelkästään tämä oppikirja. Eli meillä on Come With Me-sarjassa tilattavissa myös värikkäät kuvakortit, tämmöinen pakka, joita opettaja voi hyödyntää sitten siellä opetuksessa laajasti. Lisäksi löytyy muun muassa leimasimet, joilla voi antaa sitten nopeaa palautetta oppilaille ja myöskin nämä ihastuttavat käsinuket, joita löytyy Bobista ja Liamista. Nämä on oppilaiden ihan ehdottomat suosikit. Come With Me-sarjaa, kun lähdettiin suunnittelemaan, niin me haluttiin luoda tämmöinen opettajalle mahdollisimman helppokäyttöinen ja looginen kokonaisuus. Vähän niin kuin avaimet käteen -paketti. Me tiedetään, että varsinkin siellä alkuopetuksessa opettajan aika on kallisarvoista ja me haluttiin tähän tuoda helpotusta, luoda sellainen oppimateriaali, joka on siis vähän niin kuin avaimet käteen, eli tällä materiaalilla se varhennettu kielen opetus siellä ykkös- ja kakkosluokalla onnistuu mahdollisimman helposti ja vähällä vaivalla. Mennään nyt katsomaan, näytän tästä, miten meidän digiopetusmateriaali toimii. Digiopetusmateriaali aukeaa sisällysluettelosivulle, josta pääsee näppärästi mihin tahansa kappaleeseen meidän kirjassa. Ruudun vasemmassa laidassa löytyy opettajan työkalut. Katsotaan sieltä ensimmäisenä rutiineja. Alkuopetuksessa rutiinit ovat ehdottoman tärkeä osa englannin opetusta ja varmasti osa melkein jokaisen luokanopettajan arkea. Me ollaan haluttu helpottaa sitä opettajan työtä ja niinpä me ollaankin tehty tänne digitaaliset rutiinityökalut, joilla opettaja voi helposti tuoda englantia sinne omaan luokkaansa. Otetaan esimerkiksi täältä meidän viikonpäivätyökalu, missä Samar Hämähäkki kysyy oppilailta, mikä päivä tänään on. What day is it today? Ja siihen voi sitten oppilaiden kanssa vastata. Monday.
Täältä pääsee myös saman tien laulamaan vaikka viikonpäivän laulua. Toinen rutiini, jota itse käytän usein, on säätyökalu, ja tästä oppilaat myöskin kovasti tykkäävät. Eli Annie the Ant kysyy oppilailta. What's the weather ja siihen like? Sitten saa oppilaiden kanssa vastata esimerkiksi. It's snowy. Mutta minun oppilaideni ehdoton suosikki on kyllä Fionan tunnetyökalu. Meidän Fiona Tulikärpäsellähän on tällainen hieno lamppu täällä, jonka avulla hän voi näyttää omia tunteitaan ystävilleen. Ja tämän lampun avulla myös oppilaiden kanssa on mukava käydä läpi päivän tuntemuksia. How are you feeling? I'm tired. I'm angry. I'm happy. Rutiinien alapuolella meillä löytyy täältä digivälineet. Niitä on opettajalle erilaisia arkea helpottavia työkaluja. Niitä voi sieltä sitten esimerkiksi demosta tutkia. Mutta mennään nyt katsomaan yhtä kirjan kappaleista. Meidän kirjahan rakentuu sillä tavalla, että aina yksi kirjan aukeama vastaa yhtä oppituntia. Ja niin myös täällä digiopetusmateriaalissa aina yksi kirjan aukeama näkymä on yksi oppitunti. Ja täältä opettajan on mahdollisimman helppoa ja loogista edetä sitten oppituntia pitäessä. Lisäksi meillä löytyy täältä opettajan työkaluista tuntisuunnitelmakohta. Ja tämä on äärettömän näppärä, varsinkin silloin, jos on vaikkapa sijainen pitämässä tuntia ja miksei ihan jokaiselle opettajalle. Eli täältä meillä on jokaiselle oppitunnille valmiit tuntisuunnitelmat. Joka kohta tuntia on käyty läpi, kaikki tehtävät selitetty ja myöskin annettu vinkkejä siihen, että mitä kyseisellä oppitunnilla voisi tehdä. Meidän ensimmäinen oppitunti aina jokaisessa kappaleessa on sanatason tunti. Ja liikkeelle lähdetään laulaen, liikkuen ja sen jälkeen toistellen kuvasanastoa, joka siihen kappaleeseen liittyy. Kuvasanastoissa meillä on aina tällaisia digipelejä, joilla kuvasanasto on todella helppo ja hauska drillata sillä luokassa. Näytän esimerkkinä tästä tämän pistepelin. Täällä voi ottaa muutaman joukkueen luokasta ja sitten lähteä pelaamaan. Toinen joukkue valitsee vaikka numeron 2. Ja tämä onkin epäreilu peli. Tässä saattaa tapahtua mitä vaan ja nyt joudutaan antamaan toiselle joukkueelle 30 pistettä. Fionan joukkueen vuoro ja nyt tulee kuvasanastokysymys. Tähän pitää sitten vastata, mikä sana on kyseessä. Ja opettaja tarkistaa. Ja sehän oli oikein meni. 25 pistettä. Ja toisen joukkueen vuoro. Dolls. Dolls. Ja oikeinhan sekin meni. Pelejä on aina jokaisessa kappaleessa 4 per kuvasanasto ja ne on erilaisia melkeinpä kaikissa kappaleissa. Lisäksi jokaiselle oppitunnille ollaan haluttu opettajan työtä helpottaaksemme kerätä valmiiksi tänne itse aukeama näkymään leikkipankki, eli Annie's Play Corner. Tämä löytyy melkeinpä jokaiselta oppitunnilta. Ja täällä on aina opettajalle valmiita leikkejä toiminnalliseen kielen opiskeluun, joka liittyy aina siihen oppitunnin sisältöön. Eli nyt kun ollaan sanatason oppitunnilla, niin nämä leikit on kaikki sanatason leikkejä. Ja vähintään yksi näistä leikeistä on aina sellainen, että se ei vaadi mitään tarvikkeita tai valmisteluja, vaan voi lähteä heti toimimaan oppilaiden kanssa. Materiaalissa aina jokainen kappale on jaettu 4 oppituntiin ja sanatason tunnin jälkeen tulee sitten vuoroon fraasitason tunti. Eli tällä tunnilla harjoitellaan aina jotain yksinkertaista fraasia. Tämä on myös meidän tarinatunti. Kuunnellaan tarinaa, käydään sitä tarinakuvaa läpi
täällä löytyy myöskin lampun takaa digitehtäviä, joita voi oppilaiden kanssa käydä siellä oppitunnilla, tutustua siihen tarinan miljööhön ja siihen, mitä siellä tarinassa tapahtuu. Tässä alkuopetuksessa ei ole vielä tarkoitus sanasta sanaan kääntää näitä tekstejä, vaan lähinnä elämys kuunnella niitä tekstejä, toistella niitä sieltä ja tutustua siihen englannin kieleen. Ja kaikkein taitavimmat tietenkin myös jo ymmärtää aika paljon, varsinkin kun nämä meidän kuvasanaston sanat toistuu täällä tarinoissa ja myöskin sitten se fraasi, mitä harjoitellaan, niin sekin löytyy aina täältä meidän tarinatekstistä. Ja myös tälle tunnille täältä, kun menee tuntisuunnitelma, niin pääsee katsomaan sitten suoraan tämän oppitunnin tuntisuunnitelmaa. Kolmannella oppitunnilla on vuorossa sitten aina meillä joku peli ja yhdistää tätä sanatasoa ja fraasitasoa. Lisäksi meillä on kolmannella oppitunnilla mukana Liamin kulttuurikulmaus ja myöskin Fionan kielitietoisuuskulmaus. Tällä tunnilla pelataan, yhdistetään sitä sana- ja fraasitasoa, tutustutaan vieraisiin kulttuureihin ja kieliin. Myös täältä löytyy sitten Annie's Play Corner, eli myös tällä tunnilla tietenkin toiminnallisesti leikitään. Neljäs ja viimeinen oppitunti jokaisessa kappaleessa on sitten ääntämisen harjoittelemista. Täältä meiltä löytyy ääntämisvideo, sitten yleensä on ylöspäin eriyttävä taitotehtävä. Ja lisäksi itse- ja vertaisarviointia harjoitellaan taitoreppusivulla. Opettajan työkaluista löytyy myös äärimmäisen näppärä liitteet-osio. Kun avaamme liiten näkymän, tässä me ollaan haluttu tehdä mahdollisimman helpoksi opettajalle se navigoiminen materiaalissa. Eli täällä yhdellä napautuksella pääsee suoraan siihen liitteeseen, mitä on etsimästä. Jos esimerkiksi haluaa kolmoskappaleen askarteluohjeen esiin tulostaa, niin tostahan se löytyy ja yhdellä napautuksella se on heti tästä tulostettavissa. Tai jos vaikka haluaa seiskakappaleen lattiakortit leikkiin, niin tuolta avataan ja sieltä ne löytyy ja saman tien tulostukseen. Koko meidän materiaali on rakennettu sillä tavalla, että se olisi opettajalle mahdollisimman helppokäyttöinen, looginen ja että se vaatii opettajalta mahdollisimman vähän etukäteisvalmisteluja. Eli kun sä avaat täältä oppikirjan sivun, niin sä pääset heti toimintaan. Sulla löytyy ohjeet helposti, kaikki leikit löytyy helposti, kaikki digivälineet on heti sun käytössä. Eli sun ei tarvi sen enempää niitä mistään kaivella. Kiitos Perttu. Materiaalia on tosiaan todella paljon, mistä opettaja saa itse valita juuri ne hänelle sopivat osat. Yksi askarteluvinkki on tällaiset jäätelötykkuhahmot. Ja jos ei halua käyttää käsimukkeja, niin voi askarella oppilaiden kanssa tällaiset pötökkähahmot, joiden avulla voi sitten puhua englantia vähän kuten roolin takaa, eli esittää jotain hahmoa kirjasta ja puhuu englantia näiden avulla. No, silloin kun meidän koulussa, jossa olin tuossa jokin aika sitten eri koulussa kuin missä nyt olen, niin siellä oli varhennettu kieli alkanut jo aiemmin ennen tätä isoa uudistusta. Ja silloin kun mä aloitin opettamaan pieniä oppilaita, minulla ei ollut mitään valmista materiaalia. Ja tein sen alussa virheen, että aloin opettaa kuten kolmannen luokan oppilaita, jotka osaa jo lukea ja kirjoittaa. Eli materiaaleja, joita löysin, niissä on usein sanat mukana. Ja harjoitellaan niin sanotusti kirjoitetun kielen kautta. Materiaalia oli todella vaikea löytää ja se vei hirveän paljon aikaa, joten nyt mä oon tosi innoissani siitä, että on erittäin runsas materiaali tarjota juuri näin pienille oppilaille. No, kieltä opitaan toiminnallisesti laulun ja liikkeen ja kuvien avulla. Ja uuden sanastoharjoittelu aloitetaan laulujen kautta ja Perttu kertoo tästä meidän musiikista vähän myöhemmin, koska se on aivan mieletön juttu. Tosi hienoja korvamatoja, varoitan jo etukäteen, että ne jää soimaan päähän, vaikka itse välttämättä haluaisin, niin ne on niin tehokkaita. Joihinkin lauluihin on tehty tanssivideot, joissa kehollistetaan tätä opittavaa uutta sanastoa.
Meillä on ollut mukana työskentelyryhmässä tanssipedagogi Ninni Arposuo ja hän on tehnyt upeat liikkeet näihin lauluihin ja niiden avulla sitten opitaan kieltä ja liitetään se opittava sanasto kehoon, että mitä se tarkoittaa. Laulun jälkeen sanoja toistetaan. Sanoja voi toistaa monella eri tavalla ja siinä just se leikillisyys on erittäin tärkeässä asemassa, eli sanoja voi toistaa nopeasti tai hitaasti, erilaisilla tunteilla, vaikka vähän väsyneenä, haukotellen tai vaikkapa robottimaisella äänellä, robottimaista ääntä imitoiden. Tai sanoja voi toistaa kuiskaamalla ja tämä on yksi hyvä vinkki, että jos on vähän levoton ja kovaääninen ryhmä, kun opettaja alkaa kuiskaamaan, niin pienet lapset yleensä hiljenee, kun ajattelee, että nyt on jotain salaperäistä tulosta, kun opettaja kuiskaa. Kuiskaaminen on hyvä tapa toistaa uusia sanoja. No, sen jälkeen, kun ollaan toistettu sanan ääneasua, niin siirrytään kuviin ja kuunnellaan ja kuullaan sana ja osoitetaan oikeaa kuvaa. Kuva voi osoittaa joko, jos käyttää kuvakortteja, niitä voi laittaa luokan ympärille ja oppilaat osoittavat oikeaa kuvaa. Samalla tavalla, kuten pieni vauva oppii kieltä, hänelle sanotaan, että missä on lamppu, hän osoittaa lamppua, eli osoitetaan sitä kuvaa, mikä ollaan juuri opittu. Sen jälkeen kuunnellaan ja reagoidaan kuultuun sanaan. Ja tässä tulee nyt se toiminta mukaan. Esimerkiksi numeroiden kanssa kuullaan numero ja näytetään sormella, eli lasketaan mukana. Tai voidaan vaikka piirtää se ilmaan, eli mitä se eight tarkoittikaan, miltä se näyttää. Verbeissä kuullaan ja esitetään sitä tekemistä ja toimintaa. Vaatteiden kanssa voidaan kuulla sanaa, vaikka esitetään niiden pukemista, eli hupparia. Kun laitetaan huppu päähän, niin se tarkoitti se a hoodie ja vaikka vielä vetskari kiinni. Ruokien kanssa voidaan näyttää esimerkiksi peukkua, että jos kuulet jonkun ruuan, näytä tykkäätkö, peukku ylös vai peukku alas, en oikein tykkää. Kun tulee cookies-sana kohdalle, mun oppilaat näyttää aina näin, koska he kaikki rakastaa keksiä, niin silloin tulee kaksi peukkua aina esille, melkeinpä jokaisella. Eli kehollistetaan niitä sanoja. Tässä vaiheessa ollaan kuultu jo sanaa todella monta kertaa, eli reagoidaan kuultuun sanaan ja sen jälkeen lähdetään leikkimään ryhmässä. Äni, meidän muurahainen, hänellä on paljon hienoja leikkejä, joista saa valita opettaja juuri ne hänelle sopivimmat. Ihan ensimmäisenä leikitään niin, että tunnistetaan sanaa. Ja yksi esimerkki näistä on mun oppilaiden lemppari on, että on neljä kuvakorttia, neljän kulman leikki nimellä. Kuvakortit asetetaan luokkaan ja opettaja laittaa silmät kiinni. Sekin on aina jännä, jos opettaja laittaa silmät kiinni ja oppilaiden tulee mennä jonkun kuvan luokse niin, että opettaja ei kuule, että mihin kuvaan nyt kaikki oppilaat menivät. Kun jokainen oppilas on jossain kuvassa, niin opettaja sanoo vielä silmät kiinni yhden sanan. Ja tuon kuvan luona olevat oppilaat tippuu pelistä ja joutuvat mennä istumaan omalle paikalleen. Ja sitten peli jatkuu ja opettaja laittaa uudelleen silmät kiinni ja saa vaihtaa paikkaa. Siinä myös näkee, että kuka on se luokan hiljaisin kävelijä, eli joutuu vähän rauhoittumaan, vaikka on kivaa leikkiä, mutta täytyy välillä vähän rauhoittua ja kuunnella ohjeita. Se on siitä erittäin hyvä leikki. Mikä Perttu sun oppilaiden lemppareileikki on? No mun oppilaiden lemppareileikki on kyllä ehdottomasti hachi-pachi. Ei oikeastaan mene yhtään englannin tuntia, että joku mun oppilaista ei toivoisi, että ope, voidaanko leikkiä hachi-pachia. Hachi-pachi on siis semmoinen leikki, missä mennään piiriin ja jokainen oppilas valitsee esimerkiksi kuvasanastosta itselleen yhden kuvan, vaikkapa leluja. Ja yksi oppilaista sitten menee siihen piirin keskelle ja hänen tehtävänä on kysellä näiltä piirissä olevilta, että mitä leluja heillä on. Esimerkiksi, do you have blocks? Ja kun leikki alkaa, niin kaikki pistää silmät kiinni ja opettaja valitsee yhden oppilaan ringistä, joka onkin hachi-pachi. Eli sitten kun tämä kyselijä osuu hachi-pachin kohdalle, niin hachi-pachi vastaakin, että I have hachi-pachi. Ja silloin kaikki nousee ylös ja riemusta kiljuu ja vaihtaa paikkaa ja se on kyllä ihan ehdoton suosikki mun oppilailla. Ja tätä leikkiä ihan oikeastaan kaikkien sanojen kanssa, et ei pelkästään näiden leluja. Kyllä.
Ja siinä on sitten taas hyvä esimerkki tällaisesta leikistä, jossa oppilaat pääsee jo itse tuottamaan sitä kieltä. Eli ensin yleensä kannattaa leikkiä jotain leikkiä, mistä reagoidaan, ja sitten mennään tuottamiseen, eli rohkeimmat siellä uskaltaa jo sanoa niitä sanoja. Kaikki leikit on laitettu meidän liitteisiin tällaiseen leikkipankki-osioon, ja sieltä halutessaan opettaja voi ne tulostaa, leikata, ja sitten voi tehdä oman leikkipussin, mitä mä ainakin käytän. Eli siellä on leikit, ja oppilas saa aina tulla, eri oppilas tulla valitsemaan sieltä jonkun leikin, mitä leikitään. Niin tuo kivasti sellaista vaihtelevuutta sinne oppitunnille. No, sen jälkeen kun ollaan leikitty ryhmässä ja sanaa harjoitellaan ja uutta sanastoa ja fraasia meidän fraasi aukeamalla, mä yleensä käytän hirveästi näitä kuvasanastoja, koska nyt on kielenopettajalle sellainen uusi juttu, että kun on yksi kirja, niin tänne saa tehdä merkintöjä, mitä mä välillä aina unohdan, koska sitä varjelee. Mutta koska oppilas voi tehdä tänne merkintöjä, niin kannattaa käyttää näitä aktiivisesti. Jokaisella oppilaalla on periaatteessa omat kuvakortit, ettei välttämättä tarvitse tulostaa niitä sieltä liitteistä. Kaverin kanssa voisi esimerkiksi leikkiä nyt Kim-leikkiä, eli Perttu sulkisi silmänsä, jolloin mä peitän yhden sanan täältä. Ja silloin Pertun pitäisi muistaa, että mikä sana siellä olikaan piilotettuna. Robots? Ei ole no. Robots. Cars. Vähän avitohan. Cars, kyllä. Harjoitellaan. Voisi vaikka tehdä arvausleikkiä, eli ympyröidään kumpikin yksi kuva, ja sitten arvataan vuorotellen, ja kumpi arvaa ensimmäisenä sen toisen sanan on voittaja. Tätä voi myös käyttää suoraan pelilautana, koska täällä on ylhäällä nuoli. Pelilauta voisi olla vaikka sellaisella ohjeella, että heitä noppaa ja etene, sano sana englanniksi ja voittaja on se, joka on käynyt ensimmäisenä kaikissa ruuduissa. Lisää vinkkejä näihin kuvasanaston hyödyntämiseen löytyy sitten opettajan oppaan tuntisuunnitelmista. Mun oppilaat, silloin kun me saatiin kirjat, niin he rakastaa tehtäviä ja tietynlaisia puuhatehtäviä, ja he pyytää tosi paljon kotitehtäviä, niin täältä löytyy sitten sellaista omaa rauhallista kuuntelutehtävää tai ympyröinti- tai yhdistämistehtävää. Oppilaat rakastaa sellaisia puuhamaisia tehtäviä. Kun oli tämä etäaika, oli tosi arvokasta se, että oppilaalla oli oma kirja kotona. Ja varsinkin nykypäivänä, kun meillä on puhelimeen tarjolla Arttu-sovellus, niin oppilas pystyy kuuntelemaan kaiken, mitä löytyy kirjasta, katsomaan kaikki videot. Ja myös yksi erittäin hieno juttu, josta me puhutaan vähän myöhemmin Pertun kanssa, tällainen oikein uusi ja hieno juttu. Ja kolmannella luokalla kirja alkaa olla jo aika valmis. Tämä toiminnallisuus säilyy yhä, eli siellä mä voin paljastaa, että tällä aukeamalla harjoitellaan sanastoa ja fraasia ja suullisesti ja toiminnallisesti, ja siellä on varsinkin yksi move-tehtävä, jossa oppilaat pääsevät liikkumaan. Toiminnalliseen opetukseen uskoo myös meidän yksi tekijöistä Virpi Pere. Virpi Pere on Tampereelta kotoisin ja hän opettaa englantia ja saksaa. Hän on kielisuihkuttanut ekaluokkalaisia ja hän on ollut mukana tekemässä So ein Zufall Saksan oppimateriaalia. Seuraavalla Virpin videotervehdyksellä hän näyttää, miten toiminnallinen opetus tuo iloa, naurua ja positiivista ilmapiiriä luokkaan ja kieltä opitaan kuten huomaamatta leikin lomassa. Katsotaan Virpin tervehdys. Moi, terveisiä Tampereelta. Mä oon Virpi. Mun mielestä kieltenopettajana toimisessa ihan parhaita juttuja on se, kun saa leikkiä lasten kanssa ja kokea sen lasten riemun leikkiessä. Oppilaathan oppii tosi kivasti vähän niin kuin vahingossa sanoja ja lauseita siinä leikkiessä. Mutta mun mielestä semmoinen vielä tärkeämpi juttu siinä on se, että opitaan sellaista heittäytymistä rohkeasti tilanteisiin, ja sehän on ylipäätään kieltenopiskelussa tärkeä taito. Ja siinä opitaan myös huomaamaan, että okei, voi tulla virheitä, ei se mitään. Eli kuten improkursseilla aina sanotaan, niin moka on lahja. Eli siellä syntyy tosi hauskoja hetkiä sitten, kun joku mokaa. Ja se synnyttää sellaista ihan mukavaa ryhmähenkeä siihen porukkaan.
Kaatulla! Kiitos kovasti, Virpi. Olipa siellä iloinen meininki. Niin kuin Minni tuossa jo mainitsi, niin mä oon tosiaan saanut kunniatehtävän olla tekemässä tämän meidän materiaalin musiikkeja. Mä oon itse opettajan työni ohella tehnyt jo pitkää uraa muusikkona. Oon kiertänyt rockbändini kanssa Suomea nyt jo 16 vuotta ja julkaissut useamman levynkin. Ja niinpä musiikki on mun elämässä ollut aina hyvinkin tärkeässä asemassa. Mutta tähän asti mä oon oikeastaan tehnyt rockmusiikkia ja semmoista vähän raskaampaa musaa, mutta nyt viime vuosina, kun mun omat lapset on tullut kuvioihin mukaan, niin myöskin oikein hyvin tehty lasten musiikki on tullut tosi tärkeäksi osaksi mun elämää. Ja niinpä mä olinkin hyvin innoissani, kun mä pääsin tähän meidän materiaaliin tekemään musiikkia. Ihan semmoisena lähtökohtana siihen musiikin tekemiseen mä halusin ottaa semmoisen jutun, että meidän sarjan musiikit on mahdollisimman monipuolisia ja hyvin tehtyjä ja moderneja. Siellä on musiikkityylejä, löytyy ihan EDM:stä rockin kautta räppiä ja vähän jokaiselle jotakin. Ihan mahtavaa on myöskin, että me saatiin mukaan Matti Kallio tähän meidän tekijätiimiin. Hän on tehnyt pitkän uran lasten musiikin saralla ja hän on sitten vastannut suuresta osasta meidän laulujen sovituksia ja myöskin aivan huiput lapsilaulajat. Meillä on näitä lauluja tässä materiaalissa esittämässä. Laulujen A ja O on mun mielestä se, että ne jää päähän. Eli tarttuvuus, innostavuus ja semmoinen, että ne on helppo laulaa mukana ja että ne tosiaan innostaa lapsia tanssimaan ja laulamaan. Ja nyt me mennään katsomaan yksi esimerkki Come With Me-sarjan lauluista. I have cars and I have books and balls. I have teddy bears, I have trains. I have dolls and I have blocks and balls. I have robots, I have games. I have toys, oh yes, I have toys. Come with me and play. I have toys, oh yes, I have toys. Come with me and play. I have cars and I have blocks and balls. I have teddy bears, I have trains. I have Niin kuin Minni tuossa aikaisemmin jo sanoikin, niin meidän kolmannen luokan kirja alkaa myös olla jo hyvässä vaiheessa valmistumassa. Ja musiikilla tulee olemaan suuri rooli myös tässä kolmannen luokan kirjassa. Ja me haluttiin kolmannen luokan kirjaan tuoda myös vähän uusia tuulia. Ja niinpä me päätettiinkin, että sen lisäksi, että musiikilla harjoitellaan siinä kolmannen luokan kirjassa sitä sanastoa ja niitä yksinkertaisia fraaseja, niin me tuotiin musiikki osaksi myös kielitiedon ja kielen rakenteiden harjoittelemista. Me ollaankin tehty jokaiseen kappaleeseen kielitieto-osioon tämmöinen musiikkivideo tähän meidän uuteen kirjaan. Ja siinä sitten harjoitellaan sen musiikin avulla sitä kyseistä kielitietorakennetta, mitä harjoitellaan. Näiden musiikkivideoiden lisäksi meillä on uutena juttuna myös tämmöiset kielitietoanimaatiot, missä meidän ötökkäystävä Max
kertoo meille, että miten se kieli oikein rakentuu. Mennään katsomaan pieni maistiainen jo kolmannen luokan materiaalista. I have a charger to charge my phone. I have a charger to charge my phone. I have a charger to charge my phone. But I don't have a phone. Do you have a phone? Do you have a phone? Do you have a phone? Oh, do you have a phone? I have a helmet to ride my bike. I have a helmet to ride. Magic rules. I have a helmet. I don't have a helmet. Do you have a helmet? Yes, I do. No, I don't. Don't. Do not. Don't. That's all. Bye. Kuten ensimmäisen ja toisen luokan kirjassa, niin myös tässä kolmannen luokan kirjassa me tosiaan käytetään hyväksi kuvaa, visuaalista apua, ääniä ja laulua juurikin tässä kielitietoasiassa. Eli sama pedagogiikka säilyy myös kolmannella luokalla. Kuten alussa mainitsin, Fiona Tulikärpänen on erittäin utelias ja hän tutkii erilaisia kieliä. Ja meidän materiaalissa hänen kielinurkkauksessa tutkitaan esimerkiksi ruotsia, saksaa, venäjää, ranskaa, eli myös muitakin kieliä, ja vertaillaan näitä kieliä englantiin. Tehtävän lopussa aina kysytään, että osaatko sanoa nämä asiat myös omalla äidinkielelläsi, eli tutkitaan oppilaiden omia kieliä ja vertaillaan niitä. Ja toivottavasti luodaan positiivinen asenne kaikkiin maailman kieliin. Meidän tekijäryhmästämme Helmi Ryösä työskentelee Helsingissä, ja hän on tehnyt myös Bingel-tehtäviä ja oppia-ilo-tehtäviä aiemmin. Hänen koulussaan on monikulttuurisia lapsia, ja nyt Helmin videotervehdyksessä keskitytään tähän kielitietoasiaan, ja hänen oppilaansa ovat päässeet mukaan tähän videotervehdykseen. Katsotaan, mitä Helmillä ja hänen oppilaillaan on sanottavaa. Moi kaikki ja terveisiä täältä Helsingistä. Mun nimi on Helmi, ja mä opetan itä-helsinkiläisessä alakoulussa. Ajankohtainen asia, joka on lähellä mun jokaista arkipäivää, on kielitietoisuus ja miten tuoda monikielisyyttä osaksi opetusta. Oppilaiden lähiympäristö on nykyään monikielinen ja vieraiden kielten opetussuunnitelman kaksi ensimmäistä tavoitetta keskittyvätkin nimenomaan arvostamaan ja tiedostamaan kielellistä ja kulttuurista moninaisuutta sekä tutkimaan kielten yhtäläisyyksiä ja eroja. Come with me tarttuu tähän Fionan johdolla omassa Language Cornerissa, jossa tutkaillaan kappaleen aiheeseen liittyviä ilmaisuja eri kielillä.
Nurkkauksessa keskustellaan kielistä ja tuodaan esille luokassa puhuttuja kieliä. Millä kielillä sinä osaat toivottaa hyvää syntymäpäivää? Meidän koulun oppilaat osaavat näin hienosti. Feliz cumpleaños. Happy birthday. To me, Kyler. Dalashoan. Kielinurkkaus joka kappaleessa sitoo kielitietoisuuden osaksi kokonaisuutta ja on täten luonnollisella tavalla mukana alusta alkaen. Nurkkaus helpottaa myös opettajan työtä, sillä tehtävässä on valmiiksi vertailtuna muutamia kieliä, joista voi jatkaa sitten oppilaiden osaamin kieliin. Oppilaiden omien kielten arvostaminen ja kielten esille tuominen laajemmin luo uteliaisuutta kieliä kohtaan, tukee uusien kielten oppimista ja laajentaa kielivarantoa. Opettaja voi rohkaista oppilasta käyttämään omaa kieltä apuksi uuden kielen oppimisessa. Fionan nurkkaus on pientä kielisuihkutusta joka kappaleessa. Kiitos Helmi ja Helmin oppilaat vallottavasta tervehdyksestä. Yksi keskeisistä syistä siihen, että miksi A1-kieli alkaa nyt nykyään jo ensimmäiseltä luokalta ihan kaikilla Suomessa, on se, että lasten äänekarttahan lukkiutuu tutkimusten mukaan siinä jo 10 vuoden ikävuoden jälkeen. Ja siksi onkin ensisijaisen tärkeää, että vierasta kieltä ja sen ääntämistä lähdetään harjoittelemaan jo mahdollisimman aikaisin. Tästä syystä me haluttiin meidän materiaaliin pyhittää yksi osio ihan pelkästään ääntämisen harjoittelemiseen. Me pohdittiin tekijäryhmän kanssa pitkään, että miten me saataisiin tehtyä ääntämisen harjoitteleminen mielenkiintoiseksi ja hauskaksi ekaluokkalaisille ja tokaluokkalaisille. Ja me tultiin siihen tulokseen, että paras opettaja pienelle oppilaalle on toinen pieni oppilas. Niinpä meillä onkin materiaalissa kaksikielisiä oppilaita, jotka videolla kertovat äänteistä, eli semmoisista äänteistä, mitkä on suomenkielisille ehkä vieraita ja hankalia. Nämä meidän ääneagentit, joiksi me heitämme kutsumme, niin he näyttää mallia siitä ääntämisestä ja myöskin sitten kertoo, että miltä se ääne oikein tuntuu siellä suussa ja missä se siellä rakentuu. Mennään seuraavaksi katsomaan yksi ääntämisvideo. On kaksi melkein samanlaista äänettä. Tai molemmissa laitat hampaat alahuulen päälle, mutta toisessa puhallat ilmaa voimakkaasti. Toisessa tulee ääni, joka tuntuu kurkussa. Yeah! What's that? It's a fan. What's that? It's a fan. A fan run? Maybe. Okay. Siellä nähtiin juuri tätä innostumista ja tätä kielen tutkimista, mikä on ollut meidän sarjassa se hirveän tärkeä iso asia. Toinen iso ja uusi asia, mikä on tänä vuonna varsinkin puhututtanut paljon, on ollut arviointi. Ja varsinkin meillä oli hankala miettiä, että ensimmäisen ja toisen vuosiluokan Englannissa, miten me tämä arviointi toteutetaan. No, me ajateltiin siinäkin, että mennään kuitenkin lapsen tasolla ja me sisällytettiin sinne tarinaan tällaista arviointia. Eli ötökät, kun he tulevat sinne puutarhaan, sieltä löytyy tällaisia erittäin jänniä pieniä tavaroita. Ötökäthän eivät tiedä, mitä nämä tavarat on tai mihin niitä käytetään. Ja oikeastaan kolmannella luokalla selviää, että nämä tarinat kuuluvat perheelle, joka asuu tuon puutarhan talossa. Arviointiin tämä liittyy sillä tavalla, että oppilas kerää itse näitä tavaroita, joita löytyy puutarhasta. Tällä tavalla oppiminen tehdään näkyväksi ja oppilas itse näkee tavaroita kerätessään, kuinka hänen englannin kielensä kertyy koko ajan ja hän kehittyy tässä kielitaidossa. Arvioinnin videotervehdyksen meille antaa tekijätiimimme Elfi Turpeinen. Elfi työskentelee Kajaanissa ja Elfi on ollut mukana tekemässä myös Wow ja Jipii englannin oppimateriaalisarjoja. Hänellä on erittäin vankka kokemus englannin kielen opetuksesta. Ja hän tulee itsekin monikulttuurisesta perheestä. Elfi selittää nyt hieman meidän sarjan arviointia ja sen
varsinkin ensimmäisen ja toisen vuosiluokan kirjan arviointisivuja. Hei ja terveisiä täältä Kajaanista. Kiva, että pääsimme kaikki mukaan tähän. Minä ajattelin puhua arvioinnista. Arviointi on tänä vuonna suuri puheenaihe, koska opetussuunnitelman perusteiden arviointiosa muokattiin uusiksi. Meillä opettajilla on varmaan epävarmuutta siitä, kuinka toteuttaisimme arviointia yhdenvertaisesti ja oikeudenmukaisesti ja opetussuunnitelman mukaan. Monella meistä on tapana kysellä tunnin lopuksi, miten meni ja oppilaat vastaavat peukku ylös ja peukku alas -menetelmällä. Se onkin ihan hyvä tämmöinen fiiliksen mittausmenetelmä, mutta ei liene riittävä menetelmä oppiaineen monipuoliseen arviointiin. Come with me tarjoaa hyviä työkaluja ja ideoita opettajalle lähtötason arviointiin, oppimisen arviointiin ja osaamisen arviointiin. Arviointi on integroitu toiminnalliseksi osaksi oppimateriaalia Come with me ykkösessä ja kakkosessa. Come with me -tehtäväkirjan avulla oppilaat tottuvat ekaluokalta lähtien arvioimaan omia tietojaan, taitojaan ja oppimaan oppimistaan. He oppivat arvioimaan niitä jokaisen kappaleen lopussa olevan taitoreppusivun avulla. Lisäksi he oppivat sekä totuttelevat paria vertaisarviointiin alusta asti. Taitoreppu arviointisivujen avulla oppilaan edistyminen tulee näkyväksi ja oppilas voi ottaa omistajuuden oppimisestaan. Tässä arviointisivulla kerätyt palkkiot kerätään kirjan alussa olevalle kotipuusivulle. Tämä pelillistää etenemistä ja tekee etenemisen näkyväksi. Oppilaan kirja siis toimii kielen oppimisen portfoliona ja oppiminen tulee näkyväksi myös kotiväelle. Näitä taitoreppusivuja ja alkuaukeaman kotipuusivua on hyvä käyttää esimerkiksi vanhempaintapaamisissa. Come with me ykkös-kakkosluokkien materiaalissa ei ole koepaketteja, vaan oppilaan kirjassa olevan arviointisivun lisäksi opettajan materiaalissa on havainnointilomake, joka helpottaa nopean luokkatilanteessa tapahtuvan dokumentoinnin. Esimerkiksi taitoreppu-tunnilla opettaja voi havainnoida muutaman oppilasparin suorituksia ja merkitä havaintonsa tuolle havainnointilomakkeeseen. Kaikkia ei tarvitse siis välttämättä havainnoida yhdellä tunnilla, vaan seuraavan kappaleiden taitoreppu-tunnilla opettaja voi arvioida seuraavat oppilaat. Taitoreppu-tunnista voi tehdä myös esimerkiksi työpistetunnin, jossa jokainen oppilas tai oppilaspari käy vuorollaan yhdellä pisteellä opettajan haastattelussa. Samaan aikaan toisilla työpisteillä muut oppilaat voivat pelata noppaja, korttipelejä, tehdä kynäketehtäviä tai projekteja. Arvioinnin tulisi olla monipuolista, eli sitä tulisi suorittaa monta kertaa ja monella eri tavalla. Come with me -opettajamateriaalissa on laaja valikoima portfolio- ja projektitöitä, joilla oppilas voi osoittaa taitojaan, tietojaan ja työskentelytapojaan itselleen sopivalla tavalla. Ja opettajan materiaalissa on lisäksi kaksi valmista seikkailullista storyline-menetelmää hyödyntävää aktiviteettia. Niissä kerrataan ja arvioidaan usean kappaleen asioita. Oppilaat eläytyvät tarinaan ja suoriutuvat seikkailun tehtävistä osaamallaan englannin kielellä. Samaan aikaan opettaja havainnoi ja arvioi oppilaitaan. Come with me tarjoaa siis kattavan paketin arvioinnin toteuttamiseen koko lukuvuoden ajaksi. That's all from me today. Thank you and goodbye. Kiitos Elfi ja terveisiä sinne Lohtajan kouluun. Puhuin tuossa aiemmin omista lapsistani ja tämä
Come With Me-sarja on meille tullut kotiin kyllä äärimmäisen isolla kädellä. Meillä lasten leikeissä Liam ja Fiona ja muut ötökät seikkailevat melkeinpä päivittäin. Mutta nyt mä ajattelin kertoa teille seuraavaksi semmoisesta aivan ylitse muiden olevasta jutusta, joka ainakin mun lapsille on ollut ihan iso juttu tässä meidän kirjasarjassa. Niin kuin Mimmi tuossa aikaisemmin puhui siitä Arttu-sovelluksesta, jolla siellä kotonakin voi lapsi oppilas puhelimella tai älylaitteella kuunnella ja katsoa niitä videoita tästä kirjasta, mutta tähän meidän Come With Me-sarjaan ollaan saatu myös yksi aivan uusi toiminnallisuus, joka on mun mielestä aivan huikea. Mennään seuraavaksi katsomaan esimerkki, miten tämä meidän Arttu-sovellus tuo nämä Come With Me-sarjan ötökät ihan konkreettisesti sinne oppilaan omaan kotiin. Hello. I like blue. I like red. I like orange too. Now it's your turn. I like yellow. I like brown. Hi! Tottele Annin käskyjä vain, jos hän sanoo please. Run, please. Fly. Siinä oli pieni katsaus meidän Come With Me 1 ja 2 kirjojen maailmaan. Come With Me-sarjahan jatkuu tästä sitten kolmosluokan kirjaa ja Come With Me-kirjojahan ilmestyy sitten ihan kutosluokkaan asti, eli sarja tulee kattamaan sitten koko alakoulun ykkösestä kutoseen. Kolmosluokan kirja ilmestyy ensi vuonna ja kolmosluokalla meidän tarina jatkuu sillä tavalla, että me siirrytäänkin ötökkäperspektiivistä sitten ihmisten perspektiiviin. Eli Come With Me 2-kirjan lopussa nämä ötökät tutustuu Emma-nimiseen tyttöön, joka asuu siellä puutarhan päässä olevassa talossa ja he tutustuu ja ystävystyy. Ja kolmosen kirjassa aletaan sitten seuraamaan Emman perheen ja hänen ystäviensä elämää Bloomdalen kaupungissa. Kyllä. Ja tämä pelillisyysidea säilyy myös kolmannen luokan kirjassa, eli siellä kaupunkiin on piilotettu tällaisia taitomerkkejä, joita oppilas ja myös Emma kavereineen pääsee keräämään. He saavat ihan kirjan alussa salaisen kirjeen hullunkurisesta koulusta ja taitomerkkejä keräämällä oppilas taas näkee, kuinka hänen englannin kielen taitonsa kehittyy. Mutta siitä lisää myöhemmin. Kyllä. Älkää huolestuko. Meidän ihastuttavat ötökkähahmot kuitenkin pysyy tietenkin tarinassa Kyllä. mukana vielä kolmannellakin luokalla. Eli he on siellä sitten, mutta vähän enemmän sivuroolissa. Kyllä. Kiitos. Oikein paljon kiitoksia, että olitte meidän seurana. Pia tulee vielä meidän kanssa Kyllä. vähän jatkamaan. No hei, kiitos mun puolesta teille ja varmaan katsojienkin puolesta. Siellä chatissa on esitetty kysymyksiä ja vastattukin niihin, mutta muutaman mä sieltä poimin tähän teille, kun näihin haluttiin suoraan tekijöiltä vastaus. Ja ensimmäisenä tuli tämmöinen kysymys kuin, että tarvitaanko ekaluokkalaisille kirjaa sinne englannin tunnille? Mm-hmm. No. Mä voin ensin vähän vastata omasta kokemuksesta, koska ensin itse aloitin ilman kirjaa
niin se ero on aika suuri. Että jollain tavalla, kun se, siellä oppilaalla on se kirja, niin hän pystyy ihan eri tavalla seuraamaan sitä oppitunnin kulkua, tietää, mitä tulee seuraavaksi. Jollain tavalla siitä opetuksesta tulee vähemmän opettajajohtoista. Ilman sitä kirjaa materiaalia, niin kaikki se kieli tulee ainoastaan opettajan kautta. Ja mun mielestä on aivan mahtavaa, että oppilas saa viedä sen kirjan kotiin ja harjoitella sitä englantia siellä, ehkä kotiväen kanssa halutessaan. Ja se, mitä mä oon niin kuin huomannut, että oppilaat itse haluaa, he rakastaa, koska he pitää siitä aineesta englannista, niin ne haluaa tehtäviä, ne haluaa harjoitella, niin kyllä se on mun mielestä ehdoton. Joo, siinä on yksi iso juttu niin kuin pienillä oppilailla, että he tosiaan rakastaa niitä tehtäviä, kyllä. He haluaa niitä kyllä. tehdä. Ja mun mielestä se oppilaan oma kirja myös tuo vähän semmoista niin kuin omistajuutta sille oppilaalle siitä omasta sitä, että hän oppii sitä kieltä ja se on hänen kirja ja ne sanat on hänen omaisuuttaan, kun ne on siellä hänen kirjassa. Ja myöskin ainakin mun omat lapset ihan hirveän innoissaan kaikille mummuille ja papoille esittelee sitä kirjaa ja hahmoja ja kertoo, että tämmöisiä me ollaan opittu. Eli kyllä se tulee ihan tosi tärkeäksi niille oppilaille se oma kirja. Niin, ja kyllä mulla on itsellä ekaluokkalainen kotona, niin mä ajattelin, että hän kyllä ainakin ilahtuisi varmasti näistä hahmoista siellä. Siellä itsellään. No hei, toinen kysymys kosketti sitten tämmöistä kuin, että miten te olette huomioineet sen, että osa oppilaista ei osaa vielä lukea, kun he on ekaluokkalla? No tämähän oli oikeastaan semmoinen asia, mitä me pohdittiin jo ihan heti, kun me alettiin suunnittelemaan tätä sarjaa, koska sehän oli meillä tiedossa, että kaikki ekaluokkalaiset ja vielä tokaluokkalaiset kaikki ei osaa lukea. Siksi me ekan luokan kirjaan me ei olla laitettu ollenkaan kirjoittamista vaativia tehtäviä, vaan kynätehtävät on kaikki yhdistämistä, piirtämistä, värittämistä, ympyröimistä. Lisäksi me päätettiin heti alusta saakka, että kun on tämä Arttu-sovellus, niin ihan kaikki teksti, mitä meidän kirjassa löytyy, on kuunneltavissa sillä Artulla. Eli vaikka oppilas ei osaisi lukea, niin hän pystyy kotonakin kuuntelemaan kaikki tehtävänannot sillä Artulla ja myöskin kaikki tekstit. Eli lukutaitoa ei oikeastaan meidän kirjassa vaadita vielä ykkösellä ja kakkosellakin, vain joissakin tehtävissä on kirjoitustehtäviä. Mutta myös sit siellä on takana on lisätehtäviä, että osa oppilaista on tosi eteviä, että ensimmäisen luokan se taso on tosi suuri, niin me ollaan laitettu sinne kirjan taakse sit sellaisia lisätehtäviä, missä on sitä ristikkoa, mitä ne haluaa. Niinpä. Ja että se on mun mielestä mahtavaa myös se, että sitten heille, jotka sitä haluaa harjoitella, niin siellä on tehtäviä, mutta on sitten täysin ylimääräistä ja vapaaehtoista. Kyllä. Hyvä. Kiitos näille kysymysten esittäjille. Nämä on sellaiset kysymykset, mitkä nousee tosi usein esille ja nyt näihin saatiin sitten tässä tekijöiltä vastaukset. Ja näiden perusteiden ja näiden esittelyiden perusteella mä uskoisin, että aika moni haluaisi tämmöisen kirjasarjan tai tämän Come With Me käyttöönsä sinne omaan luokkaansa. Ja mikäli te haluatte tutustua nyt tähän kirjaan näytekappaleen muodossa, niin nyt sinne chattiin on tullut se palautelomake, sitä kautta pystyy tilaamaan sen näytteen, tai sitten voi olla yhteydessä meidän asiakaspalveluun tai siihen omaan aluemyyntipäällikköön ja pyytää sieltä sitten näytteet näistä kirjoista. sanomapro.fi/demot sivustolta löytyy sitten taas demoversio tuosta digiopetusmateriaalista, eli siitä voi käydä siellä tutustumassa. Ja sitten taas siitä kolmosen kirjasta tulee näytelähetykset kevätpuolella, kun se valmistuu, niin lähetetään kouluille sitten näytteet siitä kirjasta. Ja nyt meillä on tuolla sitten teillä on siellä näkyvillä toi tommonen loppuvuoden kampanja, mikä me ollaan tuotu tähän vielä, mikäli koululta löytyy rahaa ja on mahdollista tilata sitten vielä tässä loppuvuodesta niitä kirjoja koululle, niin ollaan tuotu tämmöinen etu, eli digiopetusmateriaalin saa veloituksetta käyttöönsä, vaikka se olisikin tällä hetkellä siellä koululla käytössä, niin mikäli tilaa tämän vuoden puolella, niin sen saa sitten kaupan päällisenä tilattuaan vähintään 5 kirjaa tästä Come With Me-sarjasta. Ja Bingeliäkin siellä vielä mainostetaan, eli mikäli Bingel on aiheellista tilata vielä kevääksi, niin sen saisi nyt semmoiseen -60% alennushintaan, niin semmoinen kannattaa vielä sitten ehkä keväälle tilata, koska sieltä löytyy myös näitä Come With Me -tehtäviä sitten oppilaille tehtäväksi. Hyvä, mutta tässä kohtaa sanotaan varmaan niin, että tässä oli kaikki meillä tältä kertaa. Toivottavasti saitte paljon uutta infoa ja innostusta sitten
tämän kirjan joko käyttöön tai sitten tilaamiseen sinne ensi vuoden ykkösille ja kakkosille. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Kiitos. Hei hei.